tilanteessa, jossa valtakunnan verkosta ei saada sähköä, meidän pitää se tuottaa varavoimakoneilla, ja KVS:t on siinä ollut meidän kumppani alusta asti. Ficolo on 10 vuotta vanha datacenter-yritys, Suomen ensimmäinen colocation yritys. Tuotetaan 4 konesalissa asiakkaille datacenter-palveluita, hybridpilvipalveluita, erilaisia tietoliikennepalveluita. KVS:t on ollut Ficolon avainkumppani ihan tai toiminnan alusta saakka. Kun aloitettiin Porista, KVS:t oli ensimmäinen toimittaja, joka toimitti sinne meille kriittiset varavoimalaitteet. No, KVS:t siis valittiin niin kuin tämän kilpailutuksen pohjalta. Ja siinä tietysti yksi ratkaiseva tekijä oli hinta. Että KVS:t oli tosiaan niin kuin meille kokonaisuutena paras ratkaisu. Ehkä sitten niin kuin tavallaan se, että oli niin kuin semmoinen hyvä fiilis KVS:tistä koko tämän niin kuin kilpailutusprosessin ajan. Ja syntyi niin kuin luottamus yritykseen. KVS:t on yksi niistä yrityksistä, joiden kanssa on ollut mukava toimia. Siellä on samanhenkistä yrittäjyyttä, siellä on erittäin vahvaa osaamista ja tavoitettavuus on poikkeuksellisen hyvä. Meillä on myös huoltosopimukset lähes kaikista meidän varavoimakoneista KVS:n kanssa ja toimitetut laitteet on toiminut niin kuin on luvattu. Ja yksi oleellinen osa datacenter-liiketoimintaa on käytettävyys, joka tarkoittaa sitä, että kaikissa mahdollisissa tilanteissa se konesali toimii, siellä on sähköä, siellä on jäähdytystä. Jos ajatellaan tätä Helsingin projektia, niin huolenaiheena tietysti oli tämä laaja kokonaisuus ja se, että miten me saadaan niin kuin sovitettua KVS:n toimitus ja aikataulutettua heidän niin kuin laitetoimitus tähän kokonaisuuteen. Mutta se sujuu tosi hyvin, eli KVS:t oli niin kuin joustava. Muutama kerran jouduttiin vähän aikatauluja muuttamaan, mutta se ei ollut niin kuin KVS:lle ongelma ja he suhtautui näihin muutoksiin hyvin ymmärtäväisesti ja saatiin viety projekti maaliin tosi, tosi hienosti. Yhteistyössä on ollut parasta tietysti avoin yhteistyö ja todellinen neuvottelu. Pystyttiin varmistamaan, että meidän vaihtoehdot ovat oikeat, pystyttiin myöskin muokkaamaan niitä vaihtoehtoja ja saatiin sellainen ratkaisu, joka oikeasti meille sitten sopii.